tuo rarellista. Aamupalaa nyt on syöty. Ja... miten se oli? Kalheet koneet seis. Niin, erittäin. Ja kuivat miehet kastuvat. Näin on. Tässä oli aamupalaa pöytä. Siellä oli kahvi ja leipä oli siinä. Juu, oli suhkot hyvin. Muitapa en maistanut. Makkaroita. Kanaammuni. Tätä nyt tuli aivan selvästi korjattu tätä. Osa näistä huomioista ei ollut tämän näköisiä. 6900 ruplaa. 3 kahden hengen huonetta. Ja tässä nyt tuli tämä meidän huone. Ja täällä on jo noppeimmat. Siellä on jo 2 pakkaamassa pyörä. No niin, lähettämä sitten. Joo, kaikki remut taitaa olla matkassa. Joo, pientä tihkua tullaan tässä näin. Sumuahan tuo sattaa poistusta. Iltapäivällä oli luvan vähän enemmän. Alimmainen kerros onneksi veen pitävä meikäläisille. Ja pyörässä oli vein laukut sinne, niin kaikki oli säilynyt. 94 kilometriä on kotia. Tänästä on luulta vaihdettu ja Kirokki on tämä paikka ja tämmöisessä hotellissa oli mun työssä. Impa. Tuota toi Jani on jo valmiina tuossa, kun toiset vai sauhuttelee. Mutta eihän meillä hoppu ole. On se tuolla Simpola, kun sillä on oma hotellikin. Kato nyt, en tiedä kuvaatko se äsken, mutta no, niin. Nyt on tuota batteriaa, GoProsa ja pullaa ja kahvia menee tuonne. Bensiiniä on laitettu. Topliva. Topliva on bensiini, joo. Siellä tulee tuota tuo pääjehu, yks kato tuolta. Tuo asuu niin syrjässä, että sillä on paljon pidempi matka kuin meillä vielä kotiin. Mutta onhan se niin kokenut motoristi. Ja hymyä, pääset nauhalle. Tämä on piilokamera. Tankkasiko täyteen vai raskikko? Kyllä minä kiitos, tankkasin ihan täyteen. No niin, mekin. Lähetys päättyy.
Permajoen se venäläinen muistomerkki on tuossa, olisiko 2,7 kilometriä linnuntietä. Ja tämän minä tullessa huomasin tämän juoksuhauvan tässä, että ne kivillä on päällystetty, mutta ei ole ollut pyöreitä. Tässä on varmaan jonkun verran. Oho. Tämä viittaisi saksalaisiin. No saksalaista on täällä ollut. Kyllä täällä aikalaista tätä juoksuhautaa näkyy. Tässä on aika iso tase. On, ja tää on vähän niinku tätä mäkeä kiertää näin tällainen. Joo. Niinku kehä, että on täällä nyt näkyy, että olisikaan nämä ollut sittenkin. Ei nämä venäläiset, kyllä nämä saksalaiset. Siellä on laattu kiviä. Ja siellä on piikkilankka. Aika hyvin on kyvet loppuun. Tuolla menee tuo ensimmäinen kivijaita ja tästä menee sitten toinen tuonne. No voisi olla niitä puita näkyy, joka on siellä sirpahdan jälkeen näkökulmat. Ja siellä on luodin reikiäkin. Siellä täällä noissa vanhassa kelossa. Mein Gott. Taisi tulla täydennysmiehiä meille. Että olisiko tää ylemmässä, että olisiko täällä ollut niinku KK vielä täällä ylempänä? Vai miten tää on? Kun tää on niinku maastollisesti korkealla. On, on. Se voi olla paljon mahdollista, että tässä on ollut KK. Siitä on mennyt pistotien laittaa. Tässä on kuule viimeisen päälle. Sano miten ne tuon kivennän tuohon laittaa ne tuo. Iso pyöreä kivi tuosta ja sit on. Joo, eipä lähdetä kiertämään enempää, minä ainakaan lähdetä kiertämään. Joo, tämä mäki on tästä näin, niin siinä oli iso kivi ja tuolla näkyy kivi, että siellä on joku asema kanssa. Se menee tästä tuon. Ei täällä niitä poroja ole, ettei täällä kannata kävellä. Ollaanko sinä yhtään poroa nähnyt? Ollaanko sinä nähnyt jälkeen? Kylläkään täällä jossakin paikassa on ollut. Tällä on kuitenkin lillikeillä, jos Allassa on paljon poroa. Joo, poroaita on pitänyt aika hyvin. Suomen puolelle kaikki poroa. Niin. Aika paljon oli sitä piikkilankkaa tuolla. On. Mutta tämä mäki tästä tuli tosiaan. Ei ole Wertmachtin yritys. Lukoili ja tuokkaan ei ole Vietma. Tuostako kattoo, niin onhan nyt tässä. Ja tuolla oli Vermajoen taistelu 2,7 linnuntietä. Niin tästähän se rintamalinja ja venäläiset on ollut järven tällä puolella. Eli järvi on tuossa noin. Tuosta nyt löytyy sinne saksalaiset asemat. Ja matka taitaa jatkua. Joko me kotiutettiin? Pysäyttää alakurtissa, syöhän seljankkaa ja pysäyttiin tähän alakurtin tien varteen ja tässä on nyt totta uusi ravintola mutta ja hotelli, mutta Venäjää. Hotel Tymyä. Miten tuolla lausutaan tuo hotelli nimi on tuo Tymy? Tunts, eikös tuo Tuntsa joki tuossa vieressä? Tunts. Tunts. Niin se muuten voi olla.
täällä on. Alakurtin tämmösiä näin. Tässähän on hotelli. Hotellihuoneet näyttis olevan tässä takaa. Täällä näin. Siinä on ykköshuone ja tässä on pieni keittiö, se alkoi tekemään meille ruokaa. Otetaanpa tuosta käyntikortti. Sitten löytyy puhelin. Hyvä. Tämmöstä tuli. Miksi se? Taas se timppa tuolla. Ja neille tuosta. Ostitko toisen kuin? Vähän ketsuppia. Alakurtti ja aika siisti oli. Tuommoinen uusi hotelli. Alakurtin tien varressa justiinsa tässä. Tässä ja siisiä ja jotakin lihaa oli ja salattia ja kahvin päälle. Saamiksiin päässä, mutta vähän ollaan käytössä, niin jatketaan matkaa. Swedish motorcycles is going Rukkana and coming to Norwegian, driving on gravel road. Nice trip. You too. Thank you. En olisi lähtenyt tällä renkkailla, jos tiesin kuinka käästi se kulahti, mutta tämä loppu on aika sitkaassa. No, vielä on 265 kilometriä kotiin, että
nyt häätyy haja löyhästi sievällä kaasulla. Joo, reissusta tuli ja puolisen tuntia sitten rengasan pois. Että nyt kävi niin vanhanaikaisesti, että ei ole kuin yksi rengas alle pistää ja se on talvirengas. Että niin toisilta vantteiltahan on anturat paskana. No, otetaan huomenna matkaa ja käydään maanantaina laitottamassa uusi rengas. No eipä tässä nyt olla kovin hoppua tällä. Niin tämä on Pirellin Scorpion Rally. Ja tosiaan tämä alkoi pykältämään jo lähtiessä, ei ehkä näin pahasti, mutta kun oli lähemmäksi 24 astetta lämpötilaa ja vaikka jättiin sorraa tuonne Kemijärvelle, niin se kuluu aivan silmissä tuonne Sallan korkeudelle. Piti alkaa jo umpaa ja vartsukan jälkeen kantalaista kattoa, mutta ei siltä löytynyt. Kesti se vielä kotiin asti.